Katsotaanpas tuosta nyt jigisetit. Elikkä siinä on saerosta nyt jigisetti ahvenelle ja sitä pystyy, joko sille pystyy joko pilikkimään tai heittelemään. Ja siinä on laitettu parhaimpia värejä, mitkä on toiminut. Ja siinä on toinen Fishmonter TT:stä, niin 5,5 senttisistä kansan ahvenelle setti tehty. Ja tuo oli, saira oli 5 senttinen. Semmoset oli. Sitten on näitä pinturia. Eli tämmösiä rottia. Siinä tullut sitä varahäntä mukana. Pikaisesti mitä on ohiveden koettanut, niin toimii. Ja uinti on todella aidon tuntunut. Se on oikein semmonen, kun ne niinku rotalla tai hiirellä on se uinti. Niin näitä on tällä hetkellä, sinistä on 2, ruskeita 2 paraastossa. Niin näille laitetaan kaapon pele, ketkä ostaa tuommoisen, niin sufiksin tuommoiset kalastuslasit. Ja 4 on tällä hetkellä varastossa ja niitä katsotaan sitten lisse. Lisse kyllä loppuu tuossa ja sitten on kanssa näitä pihtejä nyt. Näillä on kätevä se haaki hirrottu, että pitkävartiset ja ne on hyvät kalastuspihit, että ne on itsellekin käytössä. Mutta semmosia pikaisesti mitä tässä on touhunut nyt tuonne verkkoon, niin minä lyön linkit sinne ja sieltä kahtelemaan.